Tässä videossa käydään nyt läpi selkärangan anatomiaa. Ja ihan ensimmäinen huomio on, että selkärangassa on tämmöisiä kaaria, jotka siellä luonnostaan kuuluu olla. Eli kun puhutaan suorasta selästä, niin se ei tarkoita sitä, että sen selän pitäisi olla tikkusuora, vaan siellä saa tämmöiset luonnolliset kaaret olla. Ne voi toki olla voimistuneita, että voi olla notkoselkää tai kyfoottista selkää tai skolioosia, mutta luonnolliset kaaret siellä tosiaan kuuluu olla. Ja selkäranka koostuu 24 nikaamasta, jotka voidaan jakaa kolmeen isompaan ryhmään. Tämä kuva on silleen, että oikealla on siis vatsan puoli ja vasemmalla selän puoli. Ja ensimmäinen ryhmä näitä nikaamia on kaularanka, eli cervical spine. Ja siihen sisältyy 7 nikaamaa, eli C1-C7 nikaamat. Ja sitten kolmella näistä on vielä erikseen oma nimi, eli täällä ylin nikaama on atlas, eli kannattajanikaama, ja se kannattelee pääkalloa. Se yhdistyy aksis, eli kiertonikaamaan, ja niiden välille muodostuu kannattajakiertonikaama nivel, joka mahdollistaa paljon liikettä eri suuntiin. Sitten myös 7 nikaamalla oma nimi, eli vertebrae prominens, eli esiin työntyvä nikaama. Sitten kun mennään kaularangasta alaspäin, niin seuraava isompi kokonaisuus on rintaranka, ja siihen sisältyy 12 nikaamaa, eli englanniksi thoracic spine. Ja tämä on selkärangan semmoinen vähiten liikkuva osa, että kun puhutaan rintarangan liikkuvuudesta, niin se liikkuu kyllä, mutta ei niin paljon kuin kaula tai sitten lanneranka. Ja näistä nikaamista käytetään tämmöisiä lyhenteitä kuin T1-T12 tai TH1-TH12. Sitten seuraava kokonaisuus täällä on tosiaan lanneranka eli lumbar spine, johon sisältyy 5 nikaamaa. Ja suurin osa selän liikkeestä tapahtuu täältä lannerangasta, eli kun tehdään kaikenlaisia taivutuksia, niin täältä lannerangasta tulee suurin osa liikkeestä. Täällä L5-nikaama yhdistyy sitten ristiluuhun, ja tämä ristiluu täällä alhaalla asettuu lonkkaluitten välille. Eli tässä kuvassa keskellä on ristiluu, joka SI-nivelillä yhdistyy näihin lonkkaluihin. Tässä on myös 5 nikaamaa, jotka on tälleen yhteen sullautuneena. Ja sitten ihan viimeinen rakenne tätä selkärankaa, täällä on häntäluu, josta nyt on väittelyä, että onko se ihmiselle enää tarpeellinen rakenne, että se on ehkä jäänne ajoilta, kun meillä on ollut häntä, ja se voi olla yksi todiste evoluutiosta, ja se toimii ainakin joidenkin lihasten kiinnityskohtana, mutta nämä lihakset toki kiinnittyy muihinkin rakenteisiin. Nämä selkänikaamat yhdistyy toisiinsa niin sanotulla fasettinivelillä, ja täällä välissä on myös tämmöisiä levyjä, joita kutsutaan välilevyiksi. Ja nämä välilevyt toimii semmoisena pehmentimenä ja iskunvaimentimena. Niissä on eri kerroksia ja niissä on myös nestettä. Ja tämä neste iän myötä vähentyy ja se voi sitten johtaa kaikenlaisiin rappeumiin selässä. Ja tässä nähdään vielä sitten nämä nikaamat tälleen erikseen kuvattuna, eli kaularangan nikaamat on kaikista pienimpiä ja hennoimpia, sitten rintarangan nikaamat on vähän isompia ja lannerangan nikaamat on kaikista isoimpia. Ja täällä on tämmöisiä haarakkeita. Ensinnäkin on tämmöinen okahaarake, joka taaksepäin työntyy. Se voi ihosta nähdä päällepäin joissakin kohdissa. Ja sitten on sivuille tulevat tämmöiset poikkihaarakkeet, ja nämä toimii lihasten kiinnityskohtina. Ja sitten täällä on tämmöinen nikaaman solmu, jonka päälle asettuu välilevy ja sitten toinen nikaama. Selkää kannattaa liikuttaa hyvin monipuolisesti eri suuntiin, eteen taivutuksia taakse, sivuille ja kiertoliikkeitä, jotta se pysyy terveenä ja vahvana. Se on tärkeä osa meidän elimistöä ja tässä sen rakenne käytynä lyhyesti läpi.